Lukas 2-aastane ja Niklas 6-aastane. Ja olen nuori mies. Olen noor mees. Olen hauska arvata, arvakas, kuinka vanha mä oon. Arvake nyt, kui vanha minä olen, kui noor minä olen. Mä oon teille vanha. 27. 15. 15. Te saatte arvata. Saatte arvata nyt. Rohkeasti. Se ei julkisti peris osa. 25. 29. 25. Okei. Tämä on muu juttu näin vielä. Joo, koska mä oon 36. Kun mä olen 36. Mutta tämä tekee niin hyvää mun itsetunnolle. Arasi, mistä ympäsit, että ei niin hiat mun edesetunnolle. Joo, kiitos. Okei, oikea. Joo, ja tosiaan sanoitko, että mä oon Suomesta Kihniöstä. Joo, koska mä ajattelin jopa, että mä olen Suomesta Kihniöstä. Kihniö on sellainen alle 2000 asukasta. Kihniö on sellainen kylä, kun on alla 2000 elanikku. Paljon teillä on asukkaita? Paljon teillä on siinä elanikkoja? 13 000. Vähän. Veitiin rohkeampi, joo. Okei. Ja tota niin... Mä oon tullut uskoon jo 10-vuotiaana. Minä tulin usulle 10-aastasena. Mä oon Kihniön vapaaseurakunnasta ihan pienestä pojasta asti. Mä olen ollut Kihniön vapaakokoutuksessa väiksestä poisista saakka. Alusta lähtien käynyt. Päris alkuisesta saatiin kaikki kokoutuksessa. Ja tosiaan 10-vuotiaana annoin elämäni Jeesuksen. Ja 10-aastasena minä annoin elämäni Jeesuselle. Ja se oli mulle valtava kokemus, koska mä muistan sen tänään hyvin aikaisesti sen tilanteen. Ja se oli mulle väga voimas kokemus, sest minä mälätän sitä, kun tänä päivänä on väga hästi. Ja tähän päivään asti Herra on mua kantanut. Ja tänä päivänä Issan on mit kantanut. Ja ihan muutama vuosi, nuoruuden hullu vuosi on välissä. Ja vain mõningat nuoruuden hullu saastat olivat siellä vahella. Meillä on iso seurakunta suhteessa meidän asukaslukuun. Meidän kokoutus on üsna suur, kun me võrdlemme meidän kyläelanike hulkaa. Paljonko meillä on jäseniä? Joku? Sata? Siis paljonko näin? 200. Joo, meillä on 200. 160. Sanotaan 160 todennäköisesti. Võrdlemme 160. Jos suhteutetaan se siihen, että on 2000 asukasta. Ja kun me võrdlemme sellega, että kylässä on 2000 elanikkoa alla 2000. Ja nytkin meitä on tällä linja-autolla 49. Ja nyt meitä on kaasas siinä bussiga 49 ihmistä. Eli hyvin aktiivista seurakuntaelämää meillä. Meillä on üsna aktiivinen kokoutuselu. Mä vähän nyt kerron, että tulee tausta. Mä räägin nyt sellaista, se on niinku tausta, voi siis niin. Taustatietoa. Joo, se on natukkana niinku tilannista. Ja me tehdään meillä hyvin vahva lapsityö. Meillä on väga voimas lasten työ. Nuorten työ. Nuorten työ. Ja ihan normaali seurakunta rukouskokoukset ja kokoukset. Ja siis sen päälle vielä täitsä normaalinen kokoutus, kun on kaikki sun valtakoosalekut, koosalekut ja niin edes. Ja osa ei välttämättä ole kuullut, niin Kihniölle pieneen kuntaan tuli pakolaisia. Ja nyt te olette kuullut, että meidän valta Kihniön kylässä tuli meitä pakulasi. Yli 100. Neitä on yli 100 ihmisiä. Suurin osa muslimia. Suur osa on, että on muslimeit. Ja he käy hyvin aktiivisesti meidän seurakunnassa. Ja nyt käyvät väga aktiiviset meidän kokoutuksessa. Ja lähetystyö on tullut meidän keskelle. Ja missionäärityö on tullut meidän keskelle. Ja meillä on ollut hyvin voimakasta ja hyvä aika. Ja meillä on ollut väga voimaisia ja hea aika. Amen. Alkuvuodesta, itse asiassa mä en tiedä tarkkaan, koska tätä matkaa alettiin suunnittelemaan. Alkuvuodesta? Vai mitä se sanoo? Koska mä aloitin. Joo, mä täpselti nähdä, että millä me alustasimme sitä matkaa planeerimaan. Jos se oli aasta alkuisessa vai millä? Se oli kevättä. Ehkä. Joo, se oli kevättalvella. Ja mä innostuin hirveästi. Ja mä syttisin sellaisessa puheen. Koska siitä on 8 vuotta, kun me viimeksi olimme täällä. No, sellaista on 8 aastat, kun me viimeksi olimme siinä. Ja nämä nuoret oli varmaan ihan vauvoja. Ja ne nuoret oli täitsä beebit. Kiitosti. Ehkä. Mä olin innoissa, kun päästään Saaremaalle. Ja mä olin väga innotäis päästä Saaremaalle. Vähän lomalle. Tulla veitiinin puhkuselle. Hyvään seurakuntaan kasvamaan uskossa. Heassa kokoutussa kasvama usus. Ja sitten erään iltana kokouksessa. Ja siis yhden öhtul kousolekul. Ilona kertoo, että nuorten työntekijä pitäisi pitää puhetta. Ilona ytläs, et nuorten pastorin peaks pidämään kõne.
Siinä murskaantui mun hyvä sarma. Siin purunes pihuks minu hea sarma reis. Jännitys on. Siis alkas se nerveerinen. Oh, herra, mitä minä puhun siellä? Missä, mitä mä räkin siellä? Apua. Appikkönen. Monta viikkoa on ollut tuskaa aikaa. Pyhä henki seurakunnan elävöittäjä. Pyhä vain kokutuseen edustaja. Kiitos Jumalalle. Tänne Jumalalle. Ei sen parempaa aihetta ole. Sitä paremmat teemat ei ole. Ja Jumala on heikoissa väkevää. Ja Jumala on nutratessa väkevä. Ajatuksia vähentää mun puheen pohjalle. Ja nyt mõtteid, mõningaid mõtteid minun selle juttu pohjalle. Kuinka? Ja puhun nyt nuorille ja totta kai vanhemmatkin saattaa koppia siitä, jos saa. Ja mä räägin nyt peamiselt nuortele, aga loomulikult ka vanhemmatele niin putke vastuu sealt. Me eletään hyvin hektistä ja vaikeita aikaa. Me elämme väga sellist rasket aikaa. Kuinka uskovainen jaksaa tänne maailman keskellä? Kuidas usklik jaksab selle maailma keskel? Kuinka meidän pyhityselämä voi? Kuidas meidän pyhitsetud elu või jaksab? Kuinka me selvitään kerran taivaan kotiin? Kuidas me pääseme kord taeva kodus? Kuinka meidän kilpotus voisi olla voittava kilpotus? Kuidas meie see matk võiks olla se, et me pääseme kord sinna? Kyllä. Ja on muuten suuri siunausta ikona tulkaa. Joo. Kiitos herralle. Se on kuitenkin suuri innistus, että Ilona tõlgib. Koska Saara paranee, hän tulkaa. Kuna jutlus paranee, kun Ilona tõlgib. Ootteko muuten huomannut? Kas te olette kuitenkin märkannut? Sen takia voi jäädä. Aika antaa. Koulun keskellä. Keset koulipäivä. Työelämän keskellä. Työelun keskellä. Missä ikinä. Kus ikanes olet. Te et tiettäväksi, kun sä oot kristitustut Jeesuksen. Ütle julgelt, et sa oled kristlane ja usud Jeesusesse. Sa oled konfliktitilanteessa. Sa oled konflikti olukorras. Jumala sana sanoo, et te olete maailman valo. Jumala sana ütleb, et teie olete maailma valgus. Suo. Ja sool. Vai onko se niinku Suomen politiikka? Vai on se niinku Suomen politiikka? Vähän kaikille kaikki. Kõigile kõike. Joo. Yes. Everything is fine. Kõik on hästi. Sitten ei tule konfliktia. Kas ei tule, siis ei tule konflikti. Kaikki on okei. Kõik on okei. Halleluja. Mutta uudesti syntynyt kristitty. Aga uuesti syntynyt kristlane. On jatkuvasti konflikti. On pidevas konflikti. Se on fakt. Olukorras. Se on fakt. Ja se on hyvä mittari sun arkielämän kesken. Ja se on väga hea mõõtja sinu arkielus. Mutta meillä on mahdollisuus, täydellinen mahdollisuus voittaa tämän maailman keskellä. Mutta meillä on täydellinen võimalus olla voittajat selle maailman keskellä. Ja olla kestvat. Meille on jätetty voimakas ase. Meille on antud väga võimas ase. Mis? Pistol. Joo. Ase. Pyssy. Missä lase? Mäkin osaan kerrota. Pyssy. Joo, pyssy. No niin. Eikö se ole? Se on. Mikä me jäädään? Riist. Meillä on annettu voimakas ase. Meillä on annettu voimakas ase ja täydellinen polttoaine. Mikä se on? Ja täielik bensiin või pol... või see. Mis se on? Hän itse sanoi, Jeesus sanoi. Jeesus ise ütles. Minä menen pois, minä annan puolustajan. Minä lähden ära, aga minä annan teie eestkostajan. Mikä se on? Mis se on? Ütelge. Uskaltaisesti. Onko tämä näin jäykkää? Hei. Mis te olette niin jäikad? Ei voi sellised. Mis se on? Kelle ta annab? Teise. Kuka meidän puolustaja? Kuka meidän puolustaja? Kes on meie eestkostja? Pyhä henki. Pyhä vaim. Amen. Pyhä henki. Pyhä vaim. Mä uskon, että muutu, kun ne 4-5 on ereillä. Tuntuu, että vain 4-5 on ärkkä, että muut makavat. Jos ette usko, me voidaan lukea täältä vielä tämä Johannes 16 ja 7. Kun te ei usko, siis me voimme lukea sitä Johannes, mikä luku? 16. 16. peatükk. Ja jakeesta 7. Ja 7. 16 ja 7. Mutta minä sanon teille totuuden.
teille on hyväksi, että minä menen pois, ellen mene pois, niin puolusta ja tule teidän luoksenne, mutta mentyäni pois, minä lähetän hänet luoksenne. Amen. Aga minä ajattelen teille, että se tulee teille heaksi, että minä lähden ära, sest kui ma ära ei läheks, ei tuleks trööstia teie juurde, aga kui minä lähen, siis tema lähen, siis ma lähkitan tema teie juurde. Amen. Sanokaa aamen. Koska Jeesus on ristillä kuollessaan sovittanut meidän kaikki synnit. Kuna Jeesus on ristillä surres lepittänyt kaikki meidän patut. Ja jos sä tämän sanoman uskot oman sydämeesi. Ja kun sä usut sitä sanomit oman sydämeesi. Pyhä Henki asuu silloin sun sydämessä. Siis pyhä vain asuu siis sinun sydämessä. Ja susta tulee Pyhä Hengen temppeli. Ja sinusta tulee Pyhä Vaimo temppeli. Se on nyt yksi vertaus, mitä mä olen kasuttanut viimeksi 10 vuotta takaisin. Amen. Uskova on kuin Coca-Cola-pullo, joka tietää, on raikasta. Siinä on happoja. Usklik on niin kuin Coca-Cola-puteli, sest se on niin pärske ja siinä on neid kaasisid. Sä oot saunassa ja olet kylmää Coca-Colaa. Ja kun sä juot sitä, sä tulet healle ja tujulle. Sen voimavaikutukset vaikuttaa sun elämässä hyvä. Sinun selle Jumala jõud mõjub sinust, sinust yle muutavalt. Pyhä Henki asuu sinussa. Ja Pyhä Vaim asuu sinussa. Sä poreilet Jumalan Pyhä Henkeä. Sä lausaa kiiset sitä Jumalan Pyhä Vaim. Todella hyvää sun ympäristössä, missä sä liikut. Ja sä mõjud igal poole selles ympäristössä, kus sä liikut. Oletteko koskaan maistanut lämmintä Coca-Colaa? Kas te olette kunnakin maistanut sooja Coca-Colat? Puolillaan. Missä on puoli? Koko päivän maailman kesäaurinnossa. Se on koko päivän maailman suvel päiksepaisteella. Olette? Kaikki on juonut. Kaikki on juonut. Onko se hyvää? Kas se on hea? Se ei ole hyvä. Ei ole hea. Saitteko kiinni tästä vertauksesta? Kas te saitte kiinni sellaista kurkkuun?